Tervetuloa Minecraftin ystävät, minä olen Mr. Helium Eskimo ja nyt 11 ja nyt mä alan pelaa uutta maailmaa. Tää on mun toka video oikeastaan, mutta mä poistin sen eka video, koska siinä oli yksi Jonne mukana, enkä mä halua Jonne ja mun videoon. Elikkä tän nimeksi vaikka tulee uuden ilman pelailua. Ei toimi nyt. Niin. Eikä ai. Pelailua, selviytyminen, maailman lisäys, joo, luo uusi maailma. Noin. Mun kanavalle kyllä tulee paljon muitakin videoja, ei pelkästään kans Minecraftia, niin. No niin, nyt alkoi. Lupaavasti lampaita saada heti. Sänky ja puuta. Yes. Eli tälleen mä alan rakentaa varmaan aluksi taloa, tai eikä tapan noin lampaat ja teen tähän viereen talon. Joo, sillä mennään. Ja nyt kun mä oon vaikka saanut tän, niin mä teen miekan tapan pari lammasta, että saan taulunkin vähän silleen. Siis en mä tähän tee mitään taloa vielä. Mä laitan tähän tän kyllä te varmaan laitatte. Ja nyt te tappaa lampaita. Mä laitan kyllä isommalta ihan pienellä tavallisella. Noin. Ja nyt tästä siis hakkaamaan lampaita. Viidakkopuutakin saadaan ja kaikkea. Ruskean lampaan, valkoisen lampaan, rasistisen lampaan. Valkoisen lampaan, hehehe. Noniin, kuolee. Hyväpä lammas. Joo, en aio käyttää tässä yhtään mitään Game Mode 1, vaikka miten mieli tekis. Elikkä tästä niin nyt hakkaamaan vaan lampaita. Tuolla on kiva viidakko. Tuolla ylhäällä. Joo. Tää video on sit tää ihme HD video. Aika paljon noita mitä noin ihme? Ei ruskea, vaan harmaa. Vaalean harmaita lampaita aika paljon on. Tekisikö 2 sänkyä vai enemmän tauluja? Joo, mä teen vaan yhden sängyn nyt aluksi. Ja hetkinen muuten, onks täällä hyvä? On ruokaa, joo, onhan täällä ruokaa paljon jo. Kun mä käytän siemeniä, niin saan sitten vähän mitä tää nyt on. Siis viljaa. Ja etsii sit kyliä välillä meen. Siis mä nyt. Siinä. Jee. Mä teen saman tien haku. Ja oikeastaan vaikka tän, en mä tiiä. Ehkä kuokankin samalla. Tai saman tien mä teen kaikki puukalat. Eiku ente. Elikkä nyt mä haluan hakkaa tätä puuta täällä. Sitten joo, on täällä hyvän ihan kivasti tätä ruokaa. Ja sit kun mä syötän noille lehmille heinää, niin niistä saa sit mitä nää on. Lapsia. Babyjä. Tulee niistä lehmistä sitten. Tai sinne synnyttää jotain. Sinne kyllä pitää antaa vehnää, jos ne on vaikka sen ihme juttu. Joo, mä teen vaikka tän ihme koivulattia. Ei kun mä teen aika hienon lattia. Mä teen nyt tällaisen perustalla. Joo. Tarvii puuta lisää. Ruokaa pitäisi olla kansammaa. Ja unohdin, kun pelasin yhdessä serussa, niin siellä oli koko ajan ruokaa kaikkialla.
kun oli vähän tullut. Oli kaikki kanafarmi, lehmäfarmi, lammasfarmi. Kaikkea tällaista. Joo, mutta joo. En nyt tapa näitä lehmiä vielä. Joo, on näitä lehmiä. Tuolla on talvimaailma. Nyt mä saan hieno, kun mä saan erilaisia puita. Joo, hyvä. On kaikkea puuta tässä lähellä. Viidakko, koivu, tätä ihme, mitä tää kuusi ja tammi. Täydellistä. Ja vielä tuossa on ihme kaikkea hiiltäkin, niin saadaan tortsia. Mahtavaa. Aivan mahtavaa. Tästä. Vasta 6. Mä tarvin kyllä vähän enemmän, jos mä ajattelin tähän. Joo, sit tarvis sitä hiekkaakin tähän taloon. Kylläkin, koska tästä tulee tällainen jännä. Pitää lähteä pian takas. Mä hakkaan enää tän yhden puun tästä, niin sitten lähden takas. Elikkä siis tästä. Siis joo. Joo, no niin, nyt mä hakkaan vielä tästä nää 2. Tai mä hakkaan vielä nää, et mulle tulee 22. Niin sit siitä tulee ihan... Mä tiedän nyt kyllä millaisen mä tekisin. Mä tiedän jonkinlaisen vaan kodin. Päätä vaan joku koti itselleni kyhään, niin sit myöhemmin metsästää sillä. Elikkä siis... Joo. En myöhemmin metsästää ruokaa. Nyt vaan on tärkeää, että mä saan kyettyä jonkun pikkusen talon tähän. Mulla oli tuohon luova viereen ehkä. En mä tiedä. Ehkä silleen, että on tällainen ovi tohon luolalle. Hehehe. No, mä teen tässä aika ison, niin ehkä... Onks 4? Ja tästä... Siis ei tässä nyt mikään ihmeellisen iso tuu. Nyt pitää ihan sama. Niin dirttiä tähän alle nopeeta vaan. Elikkä tästä. Eiku tästä. Elikkä näin tähän vaan. Tai no oikeastaan vaikka... Varmaan kelaan tässä siihen asti, että mä oon tehnyt tämän talon seinät. Okei, no siis no mä oon ollut aika hiljaa tässä, no niin nyt, elikkä nyt mä ehkä, tai no en mä mitään mene metsästä. Jos mä nyt kuolen, niin sit mä kuolen. En oo mikään, ei voi mitään, koska come on. Sen tähän jotkut kaksoisovet. Maybe. Joo, no vaikka nyt tälleen. Ja näistä lopuista 6 puista tällaisia. Tähän tällaisen ja tollasen niin... Tai no joo, mä leikkaan. Leikkaan rikon tän puun tosta. No ja teen tässäkin, koska ette varmaan vielä tiedä. Jotkut saattaa arvata. Mä tarvin siihen mun juttuun koivua ja täältä niin. Millaisen lattian mä teen. Jotkut saattaa jo arvata. Elikkä nyt näistä kaikista tammipuista tai no vaikka näillä. Näin. Ihan sama kaikista nyt vaan, kun mä nyt tarvitsen. No niin, mä laitan
tähän tulee siis ikkunoitakin, niin... Ja tää on nyt vasta siis eka kerta, tai mikä ikinä onkaan, niin... Tästä tulee isompi tästä talosta. Uskokaa vaan. Näin, nyt tästä... Mitäköhän tekis seuraavaksi? No... Seuraavaksi mä teen vaikka tän makuuhuoneen johonkin tähän alas. Varmaan teen jo makuuhuoneen, mutta joo, vois alkaa etsiä meloneja. Täältä jostain tai jotain porkkanoita. Banaaneja. Mä muistan jonkun unen. Ne. Okei, no niin, nyt alkaa. Okei, no niin, nyt loppu nää. Oho, tulee, oi, tarvii ruokaa. Ei minä tarvii mitään ruokaa. Niin nää puolhätti, pian mä kuolen. No, mä kuolen tohon talon viereen. Löydetään sit, kun ei oo mitään järkeä näynä metsästä mitään vai? Ei ole. Kun ei mulla mitään, en mä tällä levolta mitään, kun ei mulla oo taikomis mitään pöytää. Mut kyllä mä sit senkin saa ja kaikkea siistiä tulee. Kaikki piston juttui. Lupaan. Jos tätä vaan alkaa kattoo paljon, niin et mulla olisi jotain niinku järkeäkin tässä tekemisessä. Toivoisin. Täällä on aika paljon tällaisia aukkoja. Siis tänne tulee tällainen soittolistoita, no ihan sama, mä kuolen tähän siististi rakentamiin. Samalla kun mä rakennan. Okei. No niin. Tähän sit kuollaan. Paljon tosta menettää, kun elkat on lopussa. Paljon menettää yhdessä tollasta. Kai puolet vaan on. Nyt mä ehdin vielä. Joo, kaivaan puolet. Kaivaan puolet. No mä laitan nyt tän pienemmäksi, kun tää hakee aika paljon, kun mä tein tätä taloa vaan. No niin, ja nyt delaus. Jes, ehdin tällä. Tää ei näköjään aio kuolla tähän, niin... Tän pitäis tappaa. Täällä näköjään kuolin aika läheltä. Alustana. Älä ihmetellä, kun mulla on pieni, kun mulla saattaa lagiin, niin... Jonkin verran, niin... Mä nyt vaan oon tässä talon vieressä. Minne mun kaikki puut katos? Täällä on vähän muutakin staffia vielä. Mä menen vielä pikkusen sitä. Nyt mä olen ihan pidemmällä. Hui. Mä oon nyt vaikka vastaan. Kulta-arnisken. Ei nää hirveä usein nää. Eikö hirveäitä zombeja oo, jos vertaa johonkin. Joo. Täällä on kyllä aika hyvin luoliin ja luolista. Mut nyt mä otan pikkuun tätä. Joo, hui. Mä häkki. Hui. Nyt tää tulee on. Tämä on nyt. Niitä kuluu kaikki. Kähä oikeesti. Ei
ei kiinnosta. Älkää äänelemään koko ajan. Kattokaa nyt, tää on ihan siileä, kun se on niin rikas, kun mä sanon nyt. Kattokaa nyt tätäkin. Kato, ihan varmaan. Kuulitteko? Ei. No, kuluukaan. Mä tarvii lisää koivua. Ei kun en. Ei. Come on, oikeesti. Uakka ei kuulu yhtään. Ei voi olla nyt ottaa. No niin, sain 2 lonkaa. Jes, saan ongelma. Oh. Ei oikeesti mä joudun tekemään tällaista. Oh god, ei voi olla totta. Nyt toi saa kyllä niin paljon tai zombi. Kiva luettua. No niin, come on zombi, lisää kuolit. Joo. Saa takosta päähän. Olisikohan en mä jaksa tällaista. No niin, tammilankkuja on tämän verran. Oi, ei voi olla tota. No melki taas noudut. Nyt sit tarvii taas minun puuta lisää. Joo. No niin, nyt mä hetki sitten laitoin tuon frapsin pois, koska mä vaan hakasin pikkusen puuta. Nyt mä oon tämän verran puuta, niin nyt mä alan tekee ja sain pari omenaa ja mut hakkas zombi alkoi taas lähentelee. Niin no, nyt varmaan tämä täytän loppuun. Näin, mä laitan tän taas pieneksi, kun vähän lagii. Joo, on tää vähän, tää ei oo hirveän hyvä Minecraftiin tää mun kone. Tarvitaan näköinen. Joo, niin mulla on vähän... vois tehdä näistä lopuista ehkä kattoo tälle. Ja ovet joo, teen kyllä kans. Ja teen tällaiset jotkut ehkä eiku en muuta. Tässä tulee iso taso. Mä teen ovet. Juu. Noin. Kun mulla on jo. Okei. Noin. Ja kun mä tässä myös tein pari ovea nyt. Näissä. Niin. Lisää koivua pitäisi hankkia. Nyt mä varmaan syön kyllä aamuna. Niin hyvin näyttää. Tossa on joku ihme ämäkki tossa mun oven takana. Jossain. Oho, tää on ihan kulunut loppuun, mut ihan sama. Missä se on? En tiedä. Hakkaan jotain. Ei mä vihan nyt. Mitä? Noin. Come on, zombi, tuli nyt ja näyttäydy saavut tapella. Come on. Come on. Yritä nyt, zombi. No niin, eli siis noin. Täältä mennään lumimaailmaan. Kans pikkuinen puuta. Tossa on hieno keivi, vois mennä sinne. Sama. Pitää vielä uudet kaikki välineet koko ajan. Tarvis hakata tätä kiveä. Mut seuraavassa jaksossa tulee sit se kiven hakkaus. Ja tää ironi tulee varmaan siinä löydetty. Ja ehkä timantti, jos hyvin menee.
Varmaan nopeutan tän sitten, tän kun mä hakkaan täällä puuta. Ette te luule, että mä otan jossain Game Mode 1 jotain puuta tässä. Ei, en käytä Game Modea missään tilanteessa. Nytten ajo ei oo mitään FHOMea tässä niinku joissain Faction Home FHOMEissa. Ymmärrätte varmaan. Parkour. Epic. Noin. Näin tähän. Tääkin nopeutetaan varmaan. Tää on valmis. Nyt tää talo on tälleen niinku valmis jo. Täältä sisältä enemmän. Hieno. Nyt mä otin tähän sängyn nopeeta. Tää sisustuskin nopeutetaan. Luultavasti joo niin täällä. Laitan tää sängyn nyt aluksi vaan johonkin tällaiseen. Tällaisen kohtaan sit mä laitan jo. Joo. Sitten mä alan seuraavaksi muokkaa tätä taloa hienommaksi. Että tästä tää nyt oli. Joo, ei mikään ihmeellisen hieno talo, mutta talo kuitenkin mätisteen. Tästä paljon hienommalta ajatella, kun tää on tässä joku tällainen. Ikkunat tulee, ehkä yritän tehdä siis verhot sit tästä. Tähän tulee katos tähän, tohon tulee iso yläkerta. Nyt kaikkea, mutta tässä tää nyt oli tältä kertaa. Minä olen Mr. Ice Cake, muistakaa subbailla, niin tulee subbauspessuja tykätä. Ja kommentoida tietenkin, jos haluatte mun pelaavaan esiin jotain erityistä. Sitten mä pelaan kyllä kavereidenkin kanssa. Esimerkiksi Mr. Ice Cakein. Silläkin on kanava, siellekin tulee videoita, eli MR Ice Cake Isekake. Niin. Mutta tää nyt oli tästä, muistakaa siis subbailla, kommentoida ja tykätä. Moro!